Jaha, tää on sitten Anni ensimmäinen nousu yksinään ylöspäin. Hienostihan tuo näyttää menevä alusta loppuun. Katsotaan maltaako mennä tarpeeksi pitkälle. Oikein tyylikkäästi menee. Työnnä! Hienosti! Hyvä Anni! Nyt sä voit tehdä tännekin vaikka jipii! Nyt on ekaan ylösnousu tehty. Menikö sä ihan itse ylös? Joo. Voi hitsi miten hieno. Niin nyt sä laitat pois.